saatana. Tässä on Novotel. Kaukana. No vähän katsellaan maisemia. Kato, tässä on joki. Tuolla on se hotelli, missä. Tuolla on ihan parako. Ei. Mä haluaisin sinne mennä sinne Liskomaalle. Ei toi Pixini niin kummallinen paikka. Vähän pettymys. Thank you.
Vanessa. Tuolla on elefanttijumala Kanessa. Meidän pitää mennä tuolta varmaan. Sinä saat maksaa, sulla 200. Sano, että sulla on 200. Tästä pääsis kävelen tonne. Tästä pääsee tonne. Marimekon on kassa. Sehän on hyvä. Thank you.
sanoi, että 100. Täppäs kysymys paljon. Varmaan 200. 100. How much? Oi oi, 100 was. Oi, too much. Te päättäis. Päättäkää te. Ei se 100 sillä ole. Ei voi. Sulla on rahaa. 105. Joo. No sano se. Menee sit kahdella sotaan. Isolla rahaa. Toinen ukkinen. Ei voi, fiski mennään.